sinun pillun pahan hajuun, niin haiseeko perse eikä paska? Ei hätää, pillupoliisilla on tähän ratkaisu. Mansikan makuinen mineraalisaippua. Kun tilaat jo tänään, saat kaupan päälle suklaamakuusta persereikä voita. Joo, teillähän pottu on ollut remonttihommissa. Vittu ihmettelen, kun ei tuota... lähtenyt aato käänti aamulla hirveä pensahas, niin... penso valuu tuolta. Tuolta joudun niin vaikkaista paikasta, niin... tuosta kun lähdin purkamaan, ja siitä sitten joutui eestä purkamaan, vaikka mitään paskaa pois, niin... no vittu, onko mulla valoa tuossa? Näytän tuolla puhelimen valolla, niin... jos se näkyy tuonne, niin... tuolla on... no easy tuonne näin, mutta tuolla alla on. Tuolla. Niin, niin. Vittu puhelu keskitti minut äsken, niin... tosiaan on niin vitu hankalassa paikassa tuolla, niin... saan sen just nysvättyä paikalla ja kiristettyä. Kiristettyä, niin tuota... sitten rupes Aato toimimaan. Käymään kylällä. Niin. Käymään kaapassa. Käteillä. Käteillä muelmätä, niin. Joo. Ne on semmoset lahjoitukset oli tullut. Pampers Baby Raet. Siinä näköjään kahta eri kokkona nämä käppilä. Mutta nuo kolmoset on ne, mitä nyt lakkaa näihin siirtymään. Niin jos joku vielä lähettää, niin näitä numero kolmosia. Mutta kiitos Jaskalle Poriin. Sen kummasempaa saatekirjettä ollut, mutta Jaskalle Poriin kiitoksia Pampers Vaiposta. Joo. Rykästä tuossa saana. Saana lämpiämmä ja tota niin... sittenhän sitä pitäis tota... huomenna niin... käydä vähän... lohihommissa. Siinä mun on valmiina käänlämmittimet. Kalastuslupa. Siinä on sitten valmiina tuo GoPro rintavyö, eli tälle kameralle mikä mulla on käässä. Siinä mulla on toinen GoPro sitten. Tuo nelonen sessioni, diipperi, lähtömukka, tahno. Sitten tuossa on vielä toista. Mä oon semmosia palleroita sitten, lohi tämmösiä. Pieniä palleroita. Käy vähän kopaasemmassa. Mikä se on huomenna syönti. Ja. Eilen tosiaan minkä vein tuo performanssi minkä tein, niin siinä mulla on ihan oikein. Se on ihan aito lääkärihattu oli piässä mulla. En ole varma, että onko se leikkaussalihattu vai minkä, mutta ihan oikein lääkärihattu oli. Sain sen tuolta rekvisiitas yhdestä paikasta. Ja niitä tullut performanssia silloin tällä. Vaikka siellä nyt jotkut toivo, että ei semmosia tehtäisi, mutta niin kuin tiedätte, niin pottukorahan menee omia polkuja ja ei kuuntele muita tämmöisissä asioissa. Koska videoissa pitää mennä oman mielen mukaan ja oman fiiliksen mukaan ja näin. Enkä suinkaan ole seonnut, vaan se oli performanssia ja performanssihan on esitys. Blää, blää, blää ja näin edelleen. Mutta ei tässä mitään, katsellaan sitten huomenna ja saataisiko sillä lohta vai eikö suohi. Seuraava reissu siitä se alkaa sitten pikkuhiljaa, niin ruvetaan siirtymään tuonne kuhapaikalle ja sinne mulle tullut varmaan tuossa joku kerta nyt, niin sama kaveri tullut sitten videossa kalastusvideossa olemaan, mikä oli silloin alaku viime kaatenäkki, se oli joskus alakukaavesta ja se on nyt opiskelemassa muualla, mutta katsotte, että minä olen myös onhan se mukka klareissa. Mutta jatketaan tästä eteenpäin.